No varmasti niissä keskustelufoorumeissakin on ihan hyvä käydä, mutta minä jotenkin itse koin hirmu tärkeänä sen kasvotusten tapaamisen, koska me käytiin siinä aina ensimmäisenä, kun aloitettiin tapaaminen, niin kyllä me kerrattiin niitä vanhoja asioita läpi ja käytiin läpi vähän, miten työpaikalla on mennyt ja miten he ovat soveltaneet työpaikalla asiakkaiden kanssa näitä harjoitteita. Avoimia kysymyksiä ja erilaista kohtaamista ja kuuntelemista. Et kyllä minä näen sen kasvotusten ohjaamisen erittäin tärkeänä. Miten sitten tämä aikatauluttaminen, että sitten tämän verkko-ohjaajan tulisi varmaankin pitää se niin kuin säännöllisesti ja moduuli kerrallaan. Tuntuuko se hyvältä? Kyllä, kyllä. Et kyllä minä melkein, että nyt kun tässä niin lapsen kohtaaminen ratkaisukeskeisesti oli 5 moduulia, niin kyllä varmaan nyt tällä kertaa minä tapasin 3 kertaa ja sitten yhdistettiin niitä harjoitteita. Mutta kyllä minä jotenkin näkisin, että se on aina, että joka moduulin jälkeen on tapaaminen. Se tuo siihen sellaista raamitusta ja sitten niin pitää myös ne opiskelijat sellailla pienessä vireessä. Ja sitten niiden tapaamisten sopiminen oli myös sellainen, mikä minusta on hirmu tärkeää, että heti alkuun sovitaan ne tapaamiset. Että se riippuu aina työpaikasta, mutta nyt kun oli 3 vuorotyöläisistä kyse, niin se oli toi pieniä haasteita niihin tapaamisiin. Niin ne on hyvä sopia aina hyvin alkuvaiheessa ne kaikki 5 tapaamista ja sellaisella toiveena, että kaikki sitoutuu niihin tapaamisiin. No miten sitten sä näet niin kun johdon ja esimiesten roolin? Miten tärkeää on, että he tukevat ja pitävät niin kun yllä sitä innostusta myös? Se on ihan kaiken A ja O. Et kyllä se näin on, että kyllä se aina lähtee sieltä johdosta. Ja kun johto on sitoutunut, niin silloin on myös työntekijät sitoutunut. Ja johto ilman muuta sitten mahdollistaa sen opiskelun. Ja tässä kohtaa, sit kun on verkko-opinnoista kyse, niin minusta on hirmu tärkeää se, että annetaan sitä työaikaa niihin myös videoiden katseluun, vaikka ne on varmasti ihan kiva katsoa myös omalla vapaa-ajallakin, mutta se, että työnantaja on mahdollistaa nämä verkko-opinnot, koska pidemmän päälle, niin siitähän on ihan hirveän suuri etu myös siellä työpaikalla. Ne ei vie paljon aikaa, että ne on oikeasti ihan sellaisia jopa kahvihuonekeskustelun niin virittäjiäkin, että erittäin nopeasti katsottavia ja helposti, niin helposti pystyy ne katsomaan. Lapessakin niin kun pyritään tätä verkostotyöskentelyä rakentamaan, niin miten sä näet, että sillä samalla kurssilla olisikin niin kun moniammatillinen ryhmä, monialainen ryhmä? Miten se voisi toimia? Kyllä minä uskon, että se toimii hurjan hyvin, koska niin minä itse näen hirmu tärkeänä tällaisen moniammatillisen ja monialaiset työryhmät. Ja sitä kautta me pystytään koko ajan niin ymmärtämään toisten ammatillisuutta. Niin minä näen sen erittäin hyvänä.